Tervetuloa taas kosmiseen tanssiin. Tänään on 2. päivä helmikuuta 2026 ja tänään meillä on ollut täysikuu Leijonassa. Tai se vaihe on tietysti yhä vielä, mutta muutama minuuttia ton puolenyön jälkeen tänään, niin se oli täysin samassa asteessa toisiaan vastapäätä Kuu Leijonassa ja aurinko Vesimiehessä. Eli täysikuu on aina silloin, kun aurinko ja kuu on vastapäätä toisiaan. Uusi kuu, josta alkaa aina kuusykli, niin ne on vierekkäin samassa merkissä. Ja tämä kuun sykli on tosi mielenkiintoinen, seurattava. Sitä mä yritän varmaan joka kohdassa vähän tunkea, että voi kun edes sen ihmiset ymmärtäisi. Ja varsinkin tietysti me naiset, että miten tärkeää olisi jotenkin sitä kuun kiertoa seurata. Mutta tänään me puhutaan täydestä kuusta. Mitä se voisi tarkoittaa? Ainakin voi ajatella sille, että kun nämä kaksi meidän valontuojaa on vastakkain, niin kuullahan ei ole omaa valoa, vaan se aina heijastaa sitä auringonvaloa. Ja kun ne on vastakkain, niin silloin se kuu saa sen täyden valon sieltä auringolta. Ja sitten se aina vähän vähenee, kun kuu liikkuu, neljännes on puolikuu ja näin poispäin. Mutta nyt voisi sanoa, että taivas on täysin valaistu. Ja kun se lähtökohta oikeastaan koko astrologiselle ajattelulle on sellainen, jos me ajatellaan, niin kuin minä ajattelen, että meidän psyykkemme jotenkin kulkee samatahtisesti sen taivaan kanssa. Että ne kertoo jotenkin samaa tarinaa, mutta myös maailman tapahtumat kertoo samaa tarinaa, mitä siellä taivaalla tapahtuu. Niin jotain tässä täydenkuun aikana tulee myös meidän tietoisuuteen, eli meidänkin psyykke, mieli, tietoisuus saa jonkun tämmöisen ekstra valon ja sitten me tullaan niin kuin tietoiseksi jostain. Ja kun tässä mä en nyt puhu henkilökohtaisista horoskoopeista enkä kartoista, täytyisi aina tietää, että missä huoneessa sinun syntymäkartalla on leijona ja missä on vesimies, eli missä akselilla sä tuut tietoiseksi jostain. Ja tietysti meitä on täällä monta miljardia, että ei kaikki varmasti tule tietoiseksi, mutta se juju onkin tässä astrologiassa, niin kuin missä tahansa henkisessä harjoituksessa, että sä alat seuraamaan, tekee niin kuin niitä harjoituksia päivittäin, ihan sama kuin jooga, meditaatio. Että se ei ole vaan silleen, että okei, nyt mä vähän meditoin ja seuraavan kerran sä teet sen niin kuin puolen vuoden kuluttua ja sitten sä sanot, että kyllä mä oon meditoinut. No joo, sä oot tehnyt kyllä jotain, mutta henkinen harjoitus, ihan niin kuin fyysinenkin, se ei ala kutsua sitä, mitä sä oot siitä hakemassa, jos ei siitä tule säännöllistä. Eli voi olla tietysti hyvin kiinnostunut astrologiasta ihan muutenkin, ei siinä mitään. Mutta jos tästä alkaa tulla henkinen harjoitus, eli tietoisuuden lisääntyminen itsestä ja muista ja maailmasta, sitähän se henkinen harjoitus on, että me jollain lailla vähän irrotaan tästä meidän niin kuin minä keskeisyydestä ja katsotaan vähän etäämpää sekä itseä että muita että maailmaa. Ettei se aina olisi se oma napa siinä tarjolla lähinnä. Sitä voisi sanoa henkistä harjoitusta vaikka tämmöiseksi nöyryysharjoitukseksi, että me
me vähän nöyrytään tästä hybriksestä, että maailma pyörii tässä mun ympärillä. Niin kaikki henkiset harjoitukset, kaikki missä me tavoitellaan niin kuin tietoisuuden lisääntymistä, evoluutiota, kasvua, niin ne vaatii sen säännöllisen tekemisen. Niin mä oon aina sanonut, että hirveän, no mä sanon helpoin tapa lähestyä on alkaa seuraa sitä kuun kiertoa. Ja se on oikeastaan aika hyvä, olisi alkaa siitä uudesta kuusta, joka siis oli noin kuukausi sitten siellä tammikuun alussa. Sanotaan, että silloin kun kuu ja aurinko on samassa merkissä, ne on ihan rinnakkain, päällekkäin, samassa asteessa, niin ne niin kuin suputtaa toisilleen ja sanoo, että mitähän me aloitettaisiin. Että se on aina niin kuin semmoinen aloitus jollekin uudelle. Ja sitten riippuu vähän, mitä me viedään taas siihen. Onko meillä joku semmoinen rituaali vaikka, että anteeksi, että mä voisin oikeastaan tämän seuraavan kuukauden aikana, mä toivoisin, että joku tästä lähtisi käyntiin. Ja riippuu vähän siitä koosta, mitä ihminen toivoo tai mitä siemeniä istutetaan silloin uuden kuun aikana, niin tuleeko siitä vielä kovin isoa näkyväksi kuukauden aikana? Usein sanotaan, että se uuden kuun toiveiden hetki, niin siitä näkyy sen kuukauden jälkeen näkyy joku niin kuin, vähän niin kuin sä istuttaisit ne siemenet sinne maahan, niin sieltä voi joku pieni sirkkalehti alkaa näkyä. Pientä semmoista, että okei, kyllä täältä tulee jotain, mutta sä et ehkä tiedä vielä. Ja sitten sanotaan usein, että 5,5 vuotta, 6 kuukautta sitä kuun kiertoa, niin sitten alkaa jo enemmän näkyä. Mutta tämä on tätä, johon mä varmaan vielä palaan, mutta nyt me ollaan siis se uusi kuu on ollut, tässä on ollut jo 1.4., joka on niin kuin näkyy tuolla puolikuuna tuolla taivaalla, ja nyt sitten on kaikki valot päällä, ja sanotaan muun muassa, että on tehty tämmöisiä tilastoja tuolla sairaaloiden poliklinikoilla, akuuttiosastoilla, että täydenkuun aikaa on enemmän ihmisiä, joille tapahtuu jotain. Et me vähän niin kuin myös sokaistutaan, joskus me tullaan vähän holtittomiksi ja huolimattomiksi ja voi olla, että riita syttyy helpommin, että se ei ole vaan pelkästään, että okei, tietoisuus laajenee, ei, vaan kaikki valot päällä, mitä sieltä tulee sieltä meidän sisältä. Tätäkin te voitte seurata. Tapahtuuko teille jotain? Ei kaikki ole välttämättä niin herkkiä. Esimerkiksi jotkut tietää ihan automaattisesti uuden kuun pelkästään siitä, että sen ympärillä muutama päivä ei nuku hyvin. Että tavallaan, että ne valot koko aika häikäisee sitä psyykkeä eikä saa rauhoittumaan itseään. Mutta sä voit testata, vaikuttaako suhun. Niin kuin mä aina sanon, että tätä ei tarvi uskoa. Tästä voi tulla sellainen kiva, vähän voi lähteä hyvin niin kuin skeptisestikin, uteliaana liikkeelle. Mut tulee mieleen, mä oon siis opiskellut 8 vuotta, tästä nyt tulee 2017, 9 vuotta kohta, niin pääsääntöisesti jenkkiopettajien tai englanninkielisen, on myös englantilaisia, mutta englannin kielellä tätä astrologiaa, ja kiitos Zoomin, kiitos näiden yhteyksien, niin mun yksi opettajani sanoi tästä täydestä kuusta, että no niin, nyt mä unohdin sen. No niin, se oli hieno intro. Katsotaan, muistaako mä sen vielä. Mutta se kuitenkin liittyi tähän, että mä oon tosiaan siellä Jenkeissä, mä oon opiskellut en paikan päällä, vaan näin. Ja mulla on aika paljon näitä
näitä jenkkiopettajia, joita mä sitten aina aika ajoin siteeraan ja näköjään aika ajoin myös unohdan. Mutta tästä me voidaan nyt hypätä suoraan siihen, että mitä se tarkoittaa, kun täysi kuu, eli se kuu on siellä leijonan merkissä. Eli mikä tahansa planeetta osuu siihen karttaan, joka me on piirretty tai 4000 vuotta sitten. Ne siellä, jotka alkoi tutkia, että mitähän toi, niin kuin toi taivas vaikuttaa meihin. Ja sitten ne alkoi niin kuin miettiä niitä esimerkiksi, kun ne katsoi niitä rykelmiä, tähtiä, niin niistä muodostui jotain yleensä eläinten kuvia, haakalat, skorpioni, sitten ne alkoi nimeämään niitä ja sitten tekemään tämmöisen pyöreän 360 astetta kattavan kartan, jota kutsutaan eläinradaksi. Ja sitä ajateltiin, että se on niin kuin kartta siitä taivaasta, joka silloin näkyy. Ja me edelleen pidetään sitä, vaikka nyt me tiedetään jo paljon enemmän, mutta se, että se jakautuu 12 osaan, 12 merkkiin, niin nämä on hyvin vanhoja tämmöisiä pyhiä lukuja tavallaan. Ja sitten se 12 merkkiä on myös semmoinen, että se voi jakaa puoleen ja se voi jakaa 4 ja 3. Ja, että siinä on hyvin tämmöistä niin kuin matemaattista hyötyä. Mä ajattelen, että jos joku säilyy 4000 vuotta aktiivisena, niin kyllä siinä varmaan joku juttu on. Nyt mä muistan, mitä mun piti sanoa. Mun yksi opettaja kertoi itsestään, ja tämä on kuullut lukemattomien muidenkin mun opettajien suusta, kun niiltä kysytään, että miten sä lähdit tähän astrologiaan, koska tämä nyt ei tule ensimmäisenä mieleen, koska tämä kuitenkin on niin marginaalissa, ei niin arvostettu. Niin hän sanoi, että no häntä niin ärsytti, hän on akateeminen ihminen ja opiskeli astronomiaa ja ajattelee, että ei, nyt hän menee kyllä niin kuin paljastamaan, että toi on täyttä puppua. Ja todella paljon meidän ihan niin kuin huippuastrologeista, jotka on kirjoittaneet kirjoja tai edelleen opiskelee, on lähteneet skeptikoina. Eli epäilleet ja halunneet todistaa, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja sitten joutuneet oman kokemuksensa kautta toteamaan vähän silleen niin kuin joku Galileo Galilei tai joku, että se pyörii sittenkin, että hyvänen aika, tämä toimii. Eikä vieläkään ihan tasan tiedetä, miten se toimii. Tullaan monesta asiasta tietoisemmaksi ja osataan monta asiaa jo selittää, mutta ei kokonaan. Eli me joudutaan myös niin kuin luopuu semmoisesta tarpeesta, että mä kysyn miten. Että mä en usko mihinkään ennen kuin mä tiedän miten. Ja taas mä käytin väärää sanaa, tähän ei tarvi uskoa, vaan lähde tutkimaan. Jos ei se toimi, sit jätä se. Ei tämä sen kummempaa. Tämä on vain yksi. On monia muitakin tapoja harjoittaa sitä omaa tietoisuuden lisäämistä. Tämä on yksi tapa. Tämä sopii joillekin, joillekin ei. Minä tämmöisenä vahvana vesimiehenä, joka rakastan systeemejä, niin tämä sopii mulle tosi hyvin. No niin, leijonassa. Eli 12 merkkiä on 12 arkkityyppiä. Ja nyt silloin, kun esimerkiksi kuu on leijonassa, niin me kysytään, että minkä arkkityypin se jotenkin valaisee. Sen leijonan arkkityypin, se myös valaisee tietyllä lailla sen vesimiehen, kun nyt täyden kuun aikaa. Ja mitä sinulle tulee mieleen leijonasta? Sehän on hyvin näyttävä. Sanotaan, että leijona on viidakon kuningas. Hänen
puolisonsa varmaan on sitten viidakon kuningatar. Eli olemme hyvin tämmöisessä kuninkaallisessa arkkityypissä, semmoinen ylpeä, ylväs, myös jotenkin rohkea siinä näkyvyydessään. Itse asiassa leijonan yksi tärkeämpiä tämän arkkityypin, meissä kaikissa on leijona, joillakin siellä on aurinko, jolloin sanotaan, että olen horoskoopiltani leijona, mutta joillakin jotain muuta ja joillakin ei mitään, mutta meissä on kaikissa nämä 12 tapaa elää tätä elämää, ilmaista jotain itsessämme. Ja itseilmaisu on leijonan oikeastaan semmoinen ydinsana. Mikä tahansa tapa se on, niin sen arkkityypin kautta me kaikki jotenkin rohjetaan tulee esiin ja ilmaisemaan itseään. Ja leijona on myös hyvin antelias, sillä on suuri sydän ja jokainen merkki hallitsee jotain elimistön osaa ja leijona hallitsee sydäntä. Eli leijona haluaa jotenkin avata sydämensä kaikille ja se on myös se hyvin kehittyneen leijonan tämmöinen motivaatio ilmaista itseään ja tulla esiin. Ja sitten tietysti meillä on myös huonosti kehittyneitä arkkityyppejä, että arkkityyppi on valtava määrä sisältöä. Voisi laittaa tämmöiselle janalle, että sanotaan nyt vaikka täällä on se huonosti kehittynyt ja täällä on se hyvin kehittynyt, niin esimerkiksi se, että hyvin kehittynyt leijona-arkkityyppi tuottaa meissä semmoista halua ottaa keskilattia sen takia, että me se osataan ottaa. Me nautitaan siitä, että me ollaan siinä keskellä ja me ilmaistaan itseämme. Huonosti kehittynyt voi olla se, että sinne keskilattialle ei mahdu kukaan muu. Se on vain minä, minä, minä. Minä olen paras. Jokaista merkkiä, arkkityyppiä, mä hyvin varovasti nykyään sanon hallitsee, kun on myös semmoinen trendi astrologiassa, että haluttaisiin päästää näistä tämmöisistä niin kuin aika patriarkaalisista jo hallita ja olla jonkun yläpuolella semmoisista sanoista, mutta mä en ole suomeksi oikein nyt keksinyt vielä parempaa, mutta sanotaan, että jokaisessa merkissä voisi sanoa, että se on jonkun planeetan kotipalatsi. Se osaa siellä liikkua, se osaa ilmaista parhaiten sitä arkkityyppiä. Ja leijonan kohdalla se on aurinko. Aurinko on leijonan hallitsija. Et jos ajattelet sitä, miten ihanaa on, kun aurinko lämmittää ja varsinkin nyt, kun me ollaan oltu vielä toi viime vuoden loppupää oltiin aika pimeissä olosuhteissa ja sitten nyt, kun se tulee tuolla vielä hankien keskellä, niin se on ihan mieletön se olo, että lisää, valo lisääntyy. Eli auringon merkki. Ja nyt sitten kun katsotaan sitä akselia, niin siellä toisessa päässä on vesimies ja siellä on nyt taivaalla tällä hetkellä se aurinko, joka hallitsee tätä leijonaa. Ja sitten jos ajatellaan, että aurinko vesimiehessä on oikeastaan kaikista etäämpänä kodistaan. Aurinko joutuu kamppailemaan vesimiehessä, että pystyy jollain lailla sen säteilyn tuomaan ihmisille. Että se ei ole sillä lailla helppo paikka auringolle. On mentävä koko 180 astetta, että pääsee sinne omaan kotipesäänsä tai palatsiinsa mieluummin kuin auringosta kysymys.
Mutta sitten, jos mä sanoisin vielä tähän loppuun, mä en aio mennä hirveän pitkälle astrologiaan nyt, koska tästä tulee hirvittävän pitkä. Muuten mä yritän pysyä jossain rajoissa sentään, että jaksatte kuunnella. Niin mä sain tämän ajatuksen semmoiselta yhdeltä mun opettajalta kuin Rebecca Gordon, joka on tuolla astrologi hubissa, jossa mä opiskelen, niin se on siellä tämän kuun kierron opettajana, niin musta hän sanoi niin ihanan harjoituksen, että mä tuon sen nyt teille. Kun on täysikuu, niin oikeastaan aina voisi katsoa sille, että mitä tapahtui noin puoli vuotta sitten, kun oli uusi kuu, niin kuin edellisen kerran. Se on ollut siellä elokuussa. Ja miettiä sitä, että millainen se puolivuosi on ollut, mitä siinä on tapahtunut. Ja kun leijona on tämmöinen, joka nauttii juhlia asioita, kohottaa maljoja, sanoi, että upeaa, jos ajattelette tätä auringon energiaa, upeaa, valaista, sanoi, että juhlitaan tätä. Leijona parhaimmillaan on yksi paras juhlia. Arkkityyppisesti taas puhun, en puhu niinkään ihmisistä, jolla ei ole ketään ihmistä olemassa, jolla kaikki planeetat olisi siinä yhdessä arkkityypissä, mutta kyllä aurinkoleijonissa on tosi paljon tätä auringon valoa ja sitä, että haluaa tuoda sitä valoa ympäristöönsä. Rebekka ehdotti näin, että lähde sieltä elokuusta vaikka ja kirjoita jokaiseen kuukauteen jotain hyvää, mitä on tapahtunut tai mitä on tapahtunut noin yleisesti. Otat sieltä jotkut highlights, niin kuin vähän, ai niin, tuolta tapahtui toi tai jotain tällaista. Ja sitten pyri luomaan siitä semmoinen lista, jos olisi ainakin 3 asiaa. Oho, tämä on tämä 3 points. Se tuntuu kiertävän. No, 3 on pyhä luku. 3 semmoista asiaa, josta sä oot tosi onnellinen, että ne on tapahtunut, jota sä voisit juhlia. Wow. Ja mä tein tämän ja mä löysin 5. Ja se on kyllä mielenkiintoista, että vaikka se on vain puolen vuoden aika, niin se tuppaa unohtuu. Varsinkin kun me eletään tätä aika vaativaa aikaa maailman tilanteessa, niin tuntuu, että koko aika vaan tulee pettymyksiä, avaa uutiset ja aina vaan on niin semmoisia uutisia, joita en haluaisi kuulla. On siellä tietysti muutakin, mutta nämä maailman rauhan ja sodan uutiset on ne, jotka tulee sieltä, ne vyöryy vaan ja epäoikeudenmukaisuus, kaikki sellainen. Niin sitten alkaa tulla semmoinen niin kuin laskeutua semmoinen harmaa pilvi päälle, että joo, tämä on ihan hirveetä ja eikö mitään iloa. Ja sitten jos sieltä löytää siitä viimeisestä puolesta vuodesta, eli sieltä uudesta kuusta täysikuuhun, joka on tärkeä siinä istottamisen kohdassa, että mitä on kuitenkin kasvanut kaiken tämän keskellä, joku on lähtenyt kasvamaan. Niin kun mä löysin ne 5, niin mulle tuli ihan mielettömän hyvä olo. Maailman politiikka on edelleen ihan yhtä järkyttävää, mutta me voidaan myös tuoda jotain tähän maailmaan, semmoista hyvää oloa. Semmoista energiaa, että tossa ja tossa onnistuin. Ja taas mä niin tykkään siitä ajatuksesta, että se uusi kuu on tämmöinen, että me laitetaan siemeniä, me toivotaan jotain, että joku lähtisi kasvamaan ja kehittymään. Niin useinhan
viherpeukalot, jota en ole niin mahtavasti kuin tässä nyt esitän tämän kuun suhteen, niin tietää tämän, että sen verran on minäkin istutellut, että kun laittaa monta siementä tuonne puutarhapenkkiin, niin eihän ne kaikki lähde. Se on vaan realiteetti. Mutta joka ainoa, joka sieltä alkaa tunkea, niin se on niin kuin suuri ilonaihe, että miten me voitaisiin juhlia niitä, jotka on lähteneet kasvamaan, jossa me ollaan uskallettu tehdä joku ratkaisu ja lähdetty seuraamaan sitä omaa tähteämme, se, joka saa meidät niin kuin kukkimaan, joku juttu, jota me haluttaisiin tehdä enemmän tai tuoda tähän maailmaan enemmän. Niin nyt tässä kohtaa, kun me eletään tämä täysikuuhan, kun se oli viime yönä, suunnilleen puolen yön aikaa, se oli täysin täysillä, niin siitä voi melkein laskea semmoisen niin kuin 2,5 päivää sanoisin, että tämä päivä ihan ja huomenakin ihan ja vielä keskiviikon puolellakin voisi ajatella, niin me ollaan siinä täyden kuun energiassa. Niin yleensä nämä rituaalit ja tämmöiset harjoitukset, että katsopa mitä edellinen puolivuosi on pitänyt sisällä ja mitä hyvää sä sieltä löydät, niin ne saa enemmän voimaa siitä, jos me tehdään siinä täyden kuun ihan niin kuin siinä vaiheessa, milloin se täysikuu on. Mutta jos et ehdi, niin tee vaikka ensi viikolla. Ei nämä ole niin päivästä kiinni. Tätä voisi harjoittaa vaikka useamminkin, aina kun tulee semmoinen olo, että mikään ei suju ja mikään ei mene eteenpäin. Että osaisi ja sitten leijonan tavoin juhlia sitä. Mikä sun tapas onkaan juhlia? Voi olla, että mullahan se on, että mä tanssin, mä tanssin tai sitten mä jaan sen jollekin toiselle ja sanon, että mä oon onnellinen tästä. Mä voisinkin paljastaa yhden asian, minkä mä tänään tein, jota mä oon miettinyt ainakin 10 vuotta. Tänään menin ensimmäistä kertaa kuntosalille. Mun lempiurheilu on kävely, meillä on koira, mulla on varmaan 10 000 suunnilleen vähän riippuu päivästä, mutta suunnilleen askelta päivässä, että siinä mä saan ihan tämän niin kuin, statistiikan kuntoon ja sitten mä joogaan ja qigongia ja sitten mä tanssin, mutta mä tiedän, että mä oon sen ikäinen jo, että mä tarvisin sitä voimaharjoittelua ja mä oon kuunnellut näitä niin kuin arvostamiani auktoriteetteja, jotka siitä puhuu. Ja mä oon joskus käynyt ja mä en tykkää niistä laitteista yhtään. Ne ei svengaa. Ne ei svengaa niin kuin kun laittaa musiikin päälle. No, tänään menin. Onneksi mulla oli naapurin ystävä, joka vei mut sinne tutustumaan. Ja nyt mä päätin, että nyt mä vaan kerran viikossa, ei nyt toistaiseksi, ei musta varmaan mitään himo kuntosali, mutta mä oon tosi iloinen, että mä menin ja mä ylitin jotenkin sen, niin kuin sen laitekammon, koska se on ollut se mun. Ja sanonpa, että tuntui, eli tarvitsen sitä. Tämmöisiä asioita. Nyt mä voisin sanoa vielä sellaisen asian tähän loppuun. Eikö mä sanonkin tämän, kun mä tein nimittäin eilen yhden nauhoituksen ja se oli niin järkyttävän pitkä, että en mä sitä teille lähetä. Mutta mä otin tälle täydelle kuulle ja tälle meidän yhteiselle tapaamiselle tarotit. Ja aika mielenkiintoista. Ensimmäinen tarot oli hirtetty. Ja tämä sopii tosi hyvin tähän vesimiehen kohtaan. Tämä on, kun ajattelet, että sä roikut pää alaspäin, tähän ei ole oikeasti niin kuin hirtetty, vaan tämä on laitettu pää alaspäin, niin maisema näyttää ihan uudenlaiselta. Ja nyt meidän tulisi uskaltaa katsoa maailmaa aika toisin silmin. Ja sehän on se vesimiehen
semmoinen lahja maailmalle, että se uskaltaa katsoa vähän eri lailla. Sen takia vesimies on vähän outokin usein, koska se tuo jotain niin kuin semmoisia päättömiä juttuja. Ja sitten mä katson vielä, kun tässä oli niin ihanasti, mulla on tämmöinen kirja, josta mä oon tykännyt aivan valtavasti. Tässä on niin kauniit kuvatkin, noi ei ole, koska noi on ne klassiset tarotit. Niin hirtetyssä nämä sanat on ulkopuolinen, joka on myös semmoinen vesimiehen kuvaus, semmoinen marginaali, että se ei ihan sovi siihen joukkoon. Ja vaikka muut ei sitä ymmärtäisi, että se kokee, niin sen oma kokemus vesimiehen, vahvan vesimiehen arkkityypin, eli jokaisella on se. Jokainen kokee jossain kohti sitä ulkopuolisuutta, kukaan ei ymmärrä. Sitten tämä, että ihmiset ymmärtää väärin, että tulee väärin ymmärretyksi, haluaa jotain ja sitä ei vaan niin kuin ymmärretä. Sekin kuuluu vesimiesarkkityyppiin. Ja sitten se kolmas on valaistuminen. Eli tässä niin kuin miettii, että onko se valaistuminen sit sitä osittain. En aio selittää sitä loppuun tai kokonaan, en pysty. Mutta mulla tuli mieleen, että ainakin osa sitä valaistumista on, että päästään irti siitä, että mut tulisi hyväksyä. Se on taas vähän sitä niin kuin oma napa keskellä ja mä seuraan tämmöistä filosofiaa kuin Kastrup, Bernardo ja mä rakastan sen yhtä lausetta, joka niin kuin pysäytti, kun ää, sen ajattelutapa on idealismia. Hän sanoi sitä analyyttiseksi idealismiksi ja se sanoi, että it's not about you. Life is not about you. Ja mä ajattelin, että joo, voiko se muistaisi, että tässä on paljon niin kuin suurempi asia kyseessä kuin se, että niin kuin minä. Niin mä ajattelin, että ehkä se, että tuntee itsensä ulkopuoliseksi ja väärin ymmärretyksi, niin on yksi osa sitä polkua jotenkin päästää irti siitä, että kaikkien tulisi jotenkin hyväksyä mut ja ymmärtää mut. No, tämä oli yksi polku. Sitten toinen kortti. Maagikko eli taikuri. Ja tämähän on ensimmäinen kortti. Ensin on narri, joka on 0, symboli, ympyrä. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen, jolla on sitten tämä numero. Ja tässä on kaikki nämä 4 elementtiä läsnä. On tuli, maa, ilma ja vesi. Ja sanotaan, että tämä on vähän tämmöinen alkemian kortti myös, että taikurilla on kaikki elementit käsillä ja sitten sen täytyisi vaan niin kuin luottaa siihen, että tässä on nämä kaikki ainekset, josta mä lähden luomaan jotain uutta. Ja nämä ydinsanat tässä kirjassa on mystikko, voima ja johtoasema, commanding. Eli tässähän tämä on, niin kuin, että tämä ei niin kuin anele sille, että hei, vaan tämä sanoo, että hei nyt lähdetään hommiin. Ja jollain lailla, kun me ollaan tässä uuden alussa, josta puhun sitten jatkossa enemmän, kun pääsen tuohon Saturnus-Neptunus kohtaamiseen 20. päivä helmikuuta, joka on semmoinen todellinen lähtölaukaus uudelle, niin tämä täysikuu vie meitä jo sinne. Ja tämä täysikuuhan edeltää uutta kuuta pari viikon kuluttua, joka on jo pimennys. Eli me ollaan jo pimennyksen energioissa ja pimennys tuo aina jotain yllättävää ja yllätyksiä.
Okei, katsotaan kuinka pitkä tästä tuli, mutta kiva, jos katsot ja kiva, jos vielä tykkäät ja en muista edes, että sanoinko nimeni Tarja Tammeliin ja siellä on mun yhteystiedot. Ne tykkäykset on tosi tärkeitä, jos tilaat kanavan, sekin on tosi tärkeää, koska valitettavasti tämä YouTube ei ollenkaan reagoi, vaikka tätä katsottaisiin satoja kertoja tätä videota, niin se näkyvyys ei lisäänny, vain ne tykkäykset ja tilaukset. Mutta nähdään, kiva kun olit täällä.